haluan tänään puhua siitä, kuinka me uskovat ollaan uusia luomuksia Kristuksessa. Ma tahan täna rääkida sellest, kuidas me usklikud oleme nagu uus loodu Kristuses. Ja myöskin siitä, että meidän kannattaa pyrkiä pääsemään syvemmälle Kristuksessa. Ja samuti sellest, että me peaksime püüdma nagu saada sügavamale Kristusesse. Ja mitä tarkoittaa se, että uskova pääsee syvemmälle Kristuksessa? Ja mitä se tähendab, että usklik pääseb nagu sügavamale Kristusesse? Rukoillaan vielä, että Jumalan henki saa avaa tätä aihetta meille kaikille. Palvetame veel, et Jumala vaim saaks avada seda teemat meile kõigile. Että me pääsemme kaikki uppoutumaan syvemmälle Kristuksessa. Et me kõik võiksime nagu sügavamalt vajuda Kristusesse. Herra, kiitos siitä, että henkesi kautta opetat meitä. Issand, täname, et sa oma vaimu kaudu õpetad meid. Pyhä henki, sinä olet opettaja. Püha vaim, sina oled õpetaja. Sinä olet meidän puolustaja. Sina oled meie kaitsja. Avaa meidän ymmärrystämme pääsemään syvemmälle sinussa. Ava meie mõistmine täna, me pääseksime nagu sügavamale sinusse. Jumala, sinä olet tutkimaton Jumala. Jumal, sina oled nagu läbi uurimatu Jumal. Anna meidän olla pienten lasten kaltaisia. Lase, et me oleksime nagu väikesed lapsed. Jeesus, sinä sanot, taivasten valtakunta on lasten kaltainen. Jeesus, sina ütlesid, et taevariik on väikeste laste sarnane. Ja pienet lapset, niillä on valtava kiinnostus tähän elämään. Ja väikeste lastel on suur huvi elu vastu. Herra, anna meille valtava kiinnostus taivaalliseen elämään. Issand, anna meile üks tõsine huvi taevalisku elu vastu. Niin, että me elämme taivaallista elämää jo nyt. Ja nii, et me elaksime juba nüüd sellist taevalikku elu. Auta meitä ymmärtämään, että sinä asut meissä. Lase meil aru saada sellest, et sina elad Ja meis. sen tähden me elämme nyt jo ikuista elämää. Ja et me elame juba nüüd igavest elu. Ja auta meitä pääsemään syvemmälle tietoisuuteen siitä, että me elämme jo ikuista elämää nyt. Ja aita meil pääseda nagu sügavamale selle teadlikkusele sellest, et me elame juba nüüd igavest elu. Sinä olet myöskin parantaja. Issand, sina oled ka tervendaja. Sinä olet vapauttaja. Sa oled vabastaja. Pyhä henki, liiku meidän keskellämme tänään. Püha vaim, liigu meie keskel täna. Vapauta ja paranna meitä. Vabasta ja paranda meid. Sytytä meitä pyhään tuleen. Sütitame püha tulega. Anna meidän palaa pyhässä tulessa. Lase meil põleda pühas tules. Niin, että me olemme täynnä intoa ja palavuutta sinua kohtaan. Nii, me oleme täis sellist innustusta ja tuld sinu suhtes. Amen. Amen. Tiedätkö, tuli mieleen tässä ja mä haluan kertoa teille. Tuli meelde siin praegu ja tahan teile rääkida. Eräänä iltana mä olin menossa nukkumaan. Ühel õhtul, kun ma olin magama minemas. Te ja mun vaimoni ei ollut vielä tullut siihen huoneeseen, makuuhuoneeseen. Te ja minu abikaasa ei olnud veel magamistuppa tulnud. Ja yhtäkkiä mä näen, että minun sänkyni päädyssä seisoo mies. Ja ühel hetkel ma nagu nägin, et minu seal voodi peatses seisab üks mees. Ja tämä mies oli ihan tulessa. Ja see mees oli nagu selline nagu põles ülevalt alla. Tuli palo hänen ympärillään joka puolella. Tuli põles täna ümber igal pool. Ja Jumalan henki sanoi mulle. Ja Jumala vaim ütles mulle. Että hän sanoi mulle, että minä haluan, että sinä palat tulessa samalla alalla kuin tämä mies. Ja ütles, et ma tahan, et sina põleksid samamoodi tules, nii nagu see mees põleb. Se mies oli enkeli. See mees oli ingel. Ja hän oli tulessa. Ja tema oli nagu põles. Ja Jumala haluaa, että me palamme pyhää tulta. Jumal tahab, et me põleme sellist püha tulda. Ja sinäkin voit palaa pyhää tulta. Ja sinagi võid põleda pühas tules. Lähdetään tutkimaan yhdessä, mitä tarkoittaa se, että me pääsisimme syvemmälle uppoutumaan Kristukseen. Ja lähme koos siis uurime seda, et mida see tähendab, et me nagu saaksime sügavamalt vajuda Kristusesse. Toinen korintolaiskirja 5, 16 ja 17. Teine Korintuse kiri 5. peatükk ja salmid olid 16 ja 17. Seepärast ei tunne me nüüdsest peale kedagi inimliku loomuse poolest. Kui me oleksime tundnud Kristust inimliku loomuse poolest, siis nüüd me ei tunne teda enam nõnda. Niisiis, kui keegi on Kristuses, siis on ta uus loodu. Vana on möödunud, vaata, uus on sündinud. Tässä on aika mahtavia sanoja. Siin on väga sellised võimsad sõnad. Ajattelepa nyt itseäsi, millainen sinä olit ennen uskoon tuloa. Mõtle ise enda peale, milline sina olid enne usklikuks saamist. Me emme tunne itseämme enää sen mukaan, mitä me olimme ennen uskoon tuloa. Ja me ei tunne ise ennast enam nagu selle järgi, kes me olime enne usklikuks Eli saamist. Jumala haluaa, että me vieraannumme täysin siitä, millaisia me olimme ennen uskoon
ja Jumal tahab, et me kuidagi nagu võõranduksime täiesti sellest, kes või millised me olime enne, kui me saime usklikuks. Sitten kun sinä katsot toista uskovaa, Siis, kui sa vaatad teist usklikku, niin sä et tunne häntä enää lihan mukaan. siis sa ei tunne teda enam nagu liha poolest. Jumala haluaa, että me opimme katsomaan toisiamme pintaa syvemmälle. Ja Jumal tahab, et me vaataksime üksteise peale sellest välispinnast sügavamale. Koska siellä syvällä asuu uusi sydämen ihminen, niin kuin Raamattu sanoo. Sest nii nagu Piibel ütleb, seal sees, seal sügavas, seal elab see uus südameinimene. Täällä sanotaan näin, että jos joku on Kristuksessa, Siin öeldakse, kui keegi on Kristuses, niin hän on uusi luomus. siis ta on uus loodu. Siinä on semmoinen kreikankielinen sana kuin kainos. Kreekakeelne sõna on seal kainos. Se tarkoittaa, että sinä olet laadullisesti ja myöskin luonnoltasi uusi. Ja see tähendab seda, et sa oled nagu oma loomuse poolest ja samas ka oma kvaliteedi poolest sa oled täiesti uus. Sinä olet siis laadullisesti aivan uusi. Et sa oled nagu täiesti uue kvaliteediga inimene. Ja nyt naapurin puolelle sanoo, että sä oot hyvää laatua. Pöördu oma naabri poole ja ütle, et sa oled nagu hästi tehtud. Sä oot hyvää laatua nyt. Ja sa oled hea kvaliteediga. Joo. Se ei välttämättä aina näy meissä, mutta se on meidän todellinen identiteettimme. See võib-olla ei paista alati meist niimoodi välja, aga see on meie tõeline identiteet. Meille on tullut uusi luonto Meil on tulnud uus loomus, henkeen. meie vaimu, Joo, Kristuksen luonto. Kristuse loomus. Ja Kristus haluaa, että se tulee meistä esiin ja näkyviin. Ja Kristus tahab seda, et see tuleks esile meist, see oleks nähtav. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. See, mida on vana, see on kadunud. Uusi on sijaan tullut. Selle asemel on tulnud uus. Toisin sanoen, uskovaa ei tunneta enää ulkokuoren perusteella. Usklikku ei tunta siis enam tema välimuse või välise olemuse järgi. Ja Jumala ei halua, että me tunnemme toisiamme enää sen perusteella, mitä me olimme ennen uskoon tuloa. Ja Jumal ei taha seda, me tunneksime üksteist enam selle järgi, kes me olime enne usklikuks Sen saamist. takia uskovien keskellä voi olla entisiä tappajia, murhaajia, Nii võib juhtuda, usklike keskel on ka endiseid mõrtsukaid, entisiä varkaita, endisi vargaid, mutta me emme tunne heitä sen menneisyyden mukaan enää ollenkaan, aga me ei tunne neid enam nende mineviku järgi. vaan me tunnemme heidät nyt Kristuksessa. Aga me tunneme neid nüüd Kristuses. Se on uusia luomuksia. Nad on uus loodu. Eli Jumala on antanut meille aivan uuden alun. Jumal on andnud me täiesti uue alguse Ja siitä me voidaan iloita. ja sellest me rõõmustame. Ja nyt Jumala haluaa viedä meitä eteenpäin ja tässä kasvussa. Ja Jumal tahab meid selles kasvamises nagu edasi viia. Ja 1. korintolaiskirja 15:45 Esimene Korintuse kiri 15:45 ütleb, kertoo, että Kristus meissä on eläväksi tekevä henki. ja ütleb, et Kristus meis on elavaks tegev vaim. Ja tämä eläväksi tekevä henki haluaa vaikuttaa meissä elämää koko ajan. Ja see elavaks tegev vaim tahame nagu meie elu või meie nagu, siis seda nagu kogu aeg mõjutada. Se voi lukea taas 2. korintolaiskirja 5:14. Siit samast 2. Korintuse kirja 5. peatüki 14. salm ütleb, Kristuse armastus sunnib meid, kes me otsustame nõnda, kui üks on surnud kõikide eest, siis on kõik surnud. Toisin sanoen, Raamattu sanoo, että me olemme kuolleet yhdessä Kristuksen kanssa. Piibel ütleb meil seda, et me oleme surnud koos Kristusega. Ja nyt koska Jumalan henki asuu meissä, Ja nüüd, kuna Jumala vaim elab meis, niin hän pyrkii pitämään kuolleena meidän vanhaa ihmisyyttämme koko ajan. siis tema hoiab me seda, nagu seda vana inimest kogu aja surnuna. Ja hän pyrkii voimistamaan sitä uutta ihmistä, joka on sinun Ja sydämessä. samal ajal ta püüab kogu aeg tugevdada seda uut inimest, kes elab meie südames. Mutta se on myöskin meillä on oma osuutemme tässä niin kuin kasvussa. Aga selles kasvus on ka meil oma osa. Me voimme tehdä yhteistyötä Jumalan kanssa tai sitten me voimme taistella Jumalaa vastaan. Me võime teha Jumalaga nagu koostööd või võime võidelda Jumala vastu. Ja sen tähden roomalaiskirja 6:3 sanoo, Rooma kirja 6:3 ütleb meile, et kas te ei tea, et me kõik, kes me oleme ristitud Jeesusesse, Kristusesse, oleme siis ka ristitud tema surma sisse. eli Jumala kun katsoo omaa kansansa,
kui Jumal vaatab oma rahvast, niin hän näkee, että hänen kansansa kuoli yhdessä Jeesuksen kanssa jo 2000 vuotta sitten. siis ta nägi, et tema rahvas suri koos Jeesusega juba 2000 aastat tagasi. Mutta uskovat ovat myös nousseet ylös hänen kanssaan. Aga usklikud on ka üles tõusnud koos temaga. Ja sen tähden me olemme hengessä nyt jo yhtä Kristuksen kanssa. Nii seega me oleme vaimustus nüüd juba üks koos Kristusega. Tässä oli, että Kristuksen rakkaus vaatii meitä, Kristuse armastus nagu nõuab meid, et me jotka olemme tulleet tähän päätökseen. kes me oleme nagu teinud selle otsuse. Eli sinussa vaikuttava Jumalan henki Sinus nagu sind mõjutav Jumala vaim pyrkii ohjaamaan sinua ajattelemaan koko ajan niin, püüab nagu sind juhtida või panna sind nagu mõtlema kogu aja nii, että sinä olet kuollut sille vanhalle elämälle. et sa oled surnud sellele oma vanale elule. Nyt ihminen, joka tulee uskoon, Inimene, kes saab usklikuks, niin siellä on vielä monia muistoja siitä vanhasta elämästä. siis tal on veel palju nagu mälestusi sellest vanast elust. Ja vihollinen pyrkii syyttämään monella tavalla ja muistuttamaan meitä vanhasta elämästä. Ja hingevaenlane üritab meile seda vana elu meelde tuletada ja süüdistada meid selle pärast, mis on olnud. Mutta Kristuksen rakkaus pyrkii koko aika vapauttamaan meitä niistä kivuliaista muistoistakin. Aga Kristuse armastus nagu püüab kogu aeg meid vabastada ka nendest valusatest mälestustest. Ja sen tähden Jumalan henki pyrkii siihen, että me tiedostaisimme, että me elämme nyt uutta elämää, täysin uutta elämää. Ja Jumala vaim nagu siis püüab teha seda, et me nagu teadvustaksime seda, et me elame nüüd täiesti uut elu. Eli Jumalan henki haluaa vapauttaa sinut ajattelemaan, että minä olen uusi luomus Kristuksessa. Ja Jumal tahame nagu vabastaksime endast siis selle mõtteviisi, et meie oleme nüüd see uus loodu Kristuses sielun Jeesuses. vihollinen pyrkii muistuttamaan koko aika, että etkä ole. Mikään ei ole muuttunut sinussa, sä oot edelleen se vanha luomus. Ja hingevaenlane üritab jälle siis seda vastupidist rääkida, et midagi ei ole teistsugust, sa oled ikka see vana inimene oma vigadega, kes sa enne olid. Ja tämä on se taistelu, jossa uskovat ovat. Ja sellel võitlusväljal on usklikud siis kogu aeg. Mutta mä haluan rohkaista sinua ja meitä kaikkia. Aga me tahame meid kõiki nagu julgustada, Me voimme päästä tässä taistelussa lepoon ja rauhaan. et ka selles võitluses me võime nagu pääseda niimoodi siis rahusse, rahuolukorda. Jumala haluaa vahvistaa meidän henkeämme niin, että meille tulee sisäinen usko ja luottamus. Jumal tahab nagu meie nagu vaimu vangistada nii, et meile tuleb nagu see sisemine usk ja lootus. Että minä olen Jumalan lapsi. Et ma olen Jumala laps. Minä kelpaan nyt Jumalalle. Ma kõlban Jumalale. Ja sitten me alamme myöskin vastustamaan perkelettä. Ja siis me hakkame ka seisma vastu saatanale. Ja sanomaan viholliselle, että en ota vastaan sun puhetta enää. Ja ütleme sa vastasele vaenlasele, et mina enam ei võta vastu sinu sõnu. Että minä olen tullut nyt siihen päätökseen, Ma olen otsustanud nüüd, että se vanha on kuollut et see vana on surnud ja nyt minä elän uutta elämää Jeesuksen kanssa. ja ma elan uut elu Jeesusega. Joo. Ja voit lukea tuon toinen korintolaskirja. Ja veel loeme sealt 5.15. teise Korintuse kirja 5. peatükist, see on 15. Joo. Järjest läinud siit nüüd. Nii. Ja see ütleme, et ta on surnud kõikide eest, et elavad ei elaks enam enestele, vaid temale, kes on nende eest surnud ja üles äratatud. Eli nyt me elämme ylösnousemuselämää. Me elame nüüd ülestõusmise elu. Ennen me elimme vain itsellemme, Enne me elasime vaid iseendale, itsekeskeistä elämää, enesekeskset elu, mutta nyt me elämme Kristuskeskeistä elämää. aga nüüd me elame Kristuse keskset elu. Eli Kristuksen rakkaus vaatii meitä siihen suuntaan, että me eläisimme vain hänelle. Kristuse armastus nagu nõuab seda, et me elaksime vaid tema jaoks. Uskotko, että Jumalalla on sinulle parempi suunnitelma sun elämällesi kuin sulla itsellesi? Usud, et Jumalal on sinu elu jaoks sinule parem plaan, kui sul endal oleks see plaan siis enda jaoks. Kuka uskoo? Kes usub seda? Joo. Hänellä on paljon parempi suunnitelma. Tal on palju parem plaan. Ja kun
Ennen kuin me elettiin oman suunnitelman mukaan, enne kui me elasime oma plaanide järgi, me tehtiin paljon virheitä. me tegime palju vigasid. Mutta jos me elämme Jumalan suunnitelman mukaan, Aga kui me elame Jumala plaani järgi, niin sitten me emme tee niin paljon virheitä. siis me ei tee enam nii palju vigasid, Koska Jumalan henki ohjaa meitä tekemään asioita oikein. sest Jumala vaim juhib meid, et me elaksime oma elu õieti ja teeksime õieti. Täällä on hieno kohta Efesolaiskirja 2 ja 6. Efesuse kirja 2. peatükis 6. salm on üks vaba koht. Ja seal öeldakse, meid on koos temaga ta on meid koos temaga üles äratanud ja asetanud taevasesse olukorda Kristuses Jeesuses. Eli meidät on hengessä nostettu taivaalliseen asemaan. Meid on siis vaimus tõstetud taevasesse olukorda. Meidät on nostettu vihollisen vallan yläpuolelle hengessä. Meid on siis tõstetud vaimus sellesse vaenlase valitsusalast kõrgemale. Meidät on nostettu tyhmyyden yläpuolelle hengessä. Meid on vaimust ka rumalusest kõrgemale tõstetud. Me tehdään lihan mielellä päätöksiä. Meie lihameelsete või lihameelega tehtud Niin otsustest, me voidaan tehdä paljon virheitä. kus me võime teha palju vigasid. Mutta jos me rukoilemme ja vailla elämme hengessä, Aga kui me palvetame ja käime vaimus, niin silloin me toimimme hengen mielen mukaan. siis me elame nagu siis vaimu arusaamise järgi. Tiedätkö, että Raamattu sanoo, että sinulla on Kristuksen mieli? Teate, Piibel ütleb seda, et sinul on nagu Kristuse meelsus. Ja se Kristuksen mieli toimii meissä, See Kristuse meelsus töötab meis, jos me rukoilemme ja elämme hengessä. kui me palvetame ja elame vaimus. Sen tähden kannattaa opettaa itsensä rukoilemaan usein. Ja seetõttu me on tähtis, et me nagu õpiksime või nagu palvetama sageli. Jeesus sanoi aikoinaan, että pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Jeesus ütles jüngritele kord maa peal olles veel, et püsige minus, siis mina püsin teis. Onko joku teistä huomannut, että uskovakin voi ajatella ihan turhia asioita? Olete te ilmselt tähele pannud seda, et ka usklik võib mõelda täiesti tühiste asjade peale. Onko joku huomannut? Kas keegi on seda tähele pannud? Joo. Aika moni on huomannut. No mõned ikka on, eks. Joo. Ja toinen vaihtoehto on se, että tulla tietoiseksi omista ajatuksistaan. Ja teine variant on siis see, et saada teadlikuks omadest Eli mõtetest. sitten kun huomaa, että hetkinen, nyt tämä on ihan turha ajatus, Ja siis, kui sa nagu märkad seda, et see on nüüd tõesti üks nagu mõttetu mõte või niin asjautu mõte, muuttaa se rukoukseksi. siis muuta see palveks. Kiitos Jeesus siitä, että mun ei tarvitse ajatella tommosia turhia Ja asioita. ütleb, tänu Jeesus selle eest, et ma pean niisuguste asjade peale mõtlema. Kiitos Jeesus, että mun ei tarvitse murehtia. Tänu Jeesus selle eest, et ma ei pea muretsema. Toinen Tessalonikalaiskirja 1. luku, jakeet 11. Ja lähme edasi. Teine Thessalonika kiri, 1. peatükk ja salmid 11 ja 12. Sellepärast me palvetamegi alati teie eest, et meie Jumal teeks teid oma kutsumise vääriliseks ja et oma väest teeks täielikult kogu teie headuse, meelepärasuse ja usuteo, et meie Issanda Jeesuse nimi kirgastuks teis ja teie temas, meie Jumala ja Issanda Jeesuse Kristuse armu mööda. Eli Paavali rukoilee tässä, että Jumala saattaisi voimallisesti täydelliseksi meidän halumme hyvää. Ja Paulus siis palvetab seda, et Jumal teeks meid oma kutsumise vääriliseks, et oma väest teeks täiuslikuks teie headuse, meelepärasuse. Toisin sanoen, kun me uppoamme syvemmälle Kristukseen, Ja siis, kui me nagu vajume sügavamale Kristusesse, niin meidän tahtomme on silloin myöskin Kristuksessa. siis ka meie nagu tahe on Kristuses. Eli aina kun sinä tahdot tehdä hyvää, Alati, kui sa tahad teha head, haluat palvella muita ihmisiä, tahad teenida teisi inimesi, haluat auttaa muita ihmisiä, tahad aidata teisi inimesi, niin sinun tahtosi on Kristuksessa. siis sinu tahe on Kristuses. Silloin sinä tiedät, että sinun tahtosi ja mielesi on silloin Kristuksessa. Siis sa tead, et sinu tahe ja sinu nagu mõtted on Kristuses. Hebrealaiskirja 13.18. Hebra kirja 13.18 Niin siellä hebrealaiskirjan kirjoittaja sanoo, että meillä on hyvä omatunto.
ja seal on öeldud, meil on nagu hea selline enesetunne või südametunnistus, koska tahdomme kaikessa hyvinvointia. kuna me tahame nagu siis kõiges siis käia nagu hästi. Me emme välttämättä aina onnistu siinä, Me võib-olla alati ei õnnestu see meil mutta nagu, jos me tahdomme tehdä hyvää, aga kui me tahame teha head, niin silloin meillä voi olla hyvä omatunto. siis meil võib olla ka hea südametunnistus. Ja ensimmäinen Pietarin kirje 3.13. Esimese Peetruse kirja 3.13 ütleb, Siellä Pietari kirjoittaa näin, että kukaan ei voi vahingoittaa sinua, Peetrus ütleb, et keegi ei või sulle kahju teha, jos sinulla on kiivaus tehdä hyvää. kui sul on nagu selline tahtmine teha head. Eli Jumala haluaa, että me uppoudumme syvemmälle Kristukseen, Jumal tahab seda, me nagu vajuksime sügavamale että Kristusesse, meidän tahtomme on Kristuksen ohjaama, että hän vaikuttaa meissä tahtomiseen ja tekemiseen. ja nii, et meie tahe oleks Kristuse poolt juhitud, et Kristus mõjutab meie tegemisi ja meie soove. Hän mielellään haluaa tehdä sitä meidän elämässämme, Ja ta hea meelega tahab teha seda meissä, me teeksime head. mutta hän odottaa meiltä yhteistyötä. Aga ta ootab meid nagu koostööd. Mä olen huomannut, että Suomessa on aika paljon sellaista opetusta ja käsitystä edelleen, Olen märganud, et Soomes vähemalt on väga palju sellist õpetust ja arusaama, että Jumala tulee ja tekee kaiken ja mun ei tarvi muuta kuin odottaa vaan sitä. et Jumal tuleb ja teeb kõike ära minu sees ja minu juures ja mul pole muud teha, kui ainult oodata, kui Jumal on nüüd selle valmis teinud. Jos minulla on joku tietoinen synti, Kui mul on mingisugune teadlik patt, ja otetaan joku semmoinen ehkä näkyvä uskoville, vaikka tupakan poltto. ütleme siis niisugune välispidi nähtu, kas või suitsetamine. Niin, mä olen kuullut, että on sellaisia uskovia, Olen kuulnud, et on sellised usklikke, joo, että Jumala sallii tän niin kauan, kunnes hän tulee ja ottaa tupakan mun kädestäni ja suusta pois. et küll Jumal nüüd nii kaua siis ta veel sallib seda suitsetamist, kui ta tuleb ja sõna otseses mõttes võtab mul selle suitsu suust ära ja viskab ära. Että en minä sillä itse mitään voi. Ei, mina ei suuda sinne ise midagi teha. Ja tämä on niinku sellaista heikkoa kristillisyyttä. Ja see on võib-olla selline nagu nõrk kristlus. Mitä syvemmällä minun tahtoni on Kristuksessa, Mida sügavamal minu tahe on Kristuses, sitä voimakkaammin minä haluan tehdä yhteistyötä Jumalan kanssa. seda nagu võimsamat või tugevamat tahan ma teha nagu koostööd Kristusega. Ensimmäinen korintolaiskirja sanoo, että me olemme Jumalan työtovereita. Ja esimene Korintuse kiri ütleme, meie oleme nagu Jumala töökaaslased. Sinä olet Jumalan työtoveri. Sa oled Jumala töökaaslane. Me tehdään yhteistyötä Jumalan kanssa. Me teeme nagu koostööd Jumalaga. Lähestykää Jumalaa, Jumala lähestyy teitä. Tulge Jumala juurde, siis tuleb Jumal teie juurde. Ja joku ajattelee, ei me voida tehdä mitään, koska se on lakihenkisyyttä, omavoimaisuutta. Ja ütleb, ei, me ei saa ise midagi teha, sest see on käsumeelsus juba, see on, kui me otsaga üritaks oma jõuga midagi teha. Ei se ole omavoimaisuutta, koska me olemme Kristuksessa. See ei ole mingisugune nagu oma jõuga tegemine, sest me oleme Kristuses. Kun me aamulla rukoilemme ja täytymme hengellä, Kui me hommikul palvetame ja täitume püha vaimuga, silloin minun mieleni on suuntautunut Kristukseen. siis minu nagu selline mõttemaailm on suunatud Kristusele. Silloin Kristus ohjaa minua ja vaikuttaa minussa tahtomisen ja tekemiseen. Siis Kristus mõjutab ja juhib mind ja mõjutab minu tahtmisi ja minu tegemisi. Ja silloin minä olen ja sinä olet Jumalan työtoveri. Ja siis mina olen ja sina oled Jumala töökaaslane. Eikö ole hienoa, että me voidaan tehdä yhteistyötä Jeesuksen kanssa? Kas see pole tore, et me võime teha koostööd Jeesusega? Sä voit tehdä yhteistyötä Jumalan kanssa. Sa võid teha koostööd Jumalaga. Jumalan henki ohjaa sinua. Jumala vaim juhib sind. Meidän tehtävä on pysyä rukouksessa. Meie asi on püsida palves. Toinen Timoteuskirja 3, 14 ja 15. Teine Timoteuse kiri 3. peatükk ja salmid 14 ja 15. Teine Timoteuse 3, 3, 14 ja 15. 3 ja 14 ja 15. Joo.
aga sina püsi selles, mida sa oled õppinud ja usaldanud, teades, kelle käest sa oled õppinud. Ja kuna sa tunned lapsest saati pühikirju, mis võivad sulle tarkust anda, päästeks usu kaudu, mis on Kristuses Jeesuses. Toisin sanoen on eri asia, että me itse uskomme järjellämme jotakin tai että meidän uskomme on uppoutunut Kristukseen. On vahe sees selles, kas me oma mõistusega püüame millessegi uskuda või teine asi, meie nagu mõistus, meie arusaam on nagu vajunud Kristuse sisse. Noa sai Jumalalta näyn. Noa sai Jumalalt nägemuse. Tulva on tulossa. Veeuputus tuleb. Rakenna arkki. Hakka laeva ehitama. Ja Noa uskoi siihen puheeseen, minkä Jumala hänelle puhui. Ja Noa uskus sellesse, mitä Jumal tema vastu oli rääkinud. Ja uskon kautta hän oli Jumalan työtoveri. Ja nüüd usu kaudu oli ta Jumala töökaaslane. Ja hän rakentaa valtavan arkin kuivalle maalle. Ja ta ehitas keset kuiva maad tohutu suure laeva. Ja hän saarnaa kaikille, tulva on tulossa, vedenpaisumus on tulossa. Ja ta jutlustas kõigile, kes ta ümber olid, ja seda sõnumit ütles, et tuleb veeuputus. Hänen uskonsa oli Kristuksessa Jumalassa. Tema usk oli Jumalas, Kristuses. No siellä ympärillä olevat naureskeli Noaa. Need inimesed, kes elasid seal ümbruskonnas, need naersid Noa üle. Koska heidän uskonsa oli olosuhteissa. Nemad uskusid siis seda, mida nad näevad, nende välistesse asjadesse. Aurinko paistoi ja oli kuiva maa ja kaikki oli hyvin. Päike paistab, merd pole lähedal, kõik on nagu hästi. Myöskin me voimme katsella liian paljon sitä, mikä tässä maailmassa tapahtuu. Ka meie võime vaadata liiga palju seda, mis juhtub maailmas. Toinen vaihtoehto on se, että me vietämme aikaa hiljaisuudessa ja kuuntelemme Jumalaa. Teine variant on see, me siis võtame aega, mida me siis oleme vaikuses ja kuulame Jumalat. Usko tulee kuulemisesta. Usk tuleb kuulmisest. Ja kuuleminen. Jumalan. Joo. Kuulmine tuleb Jumala sõnast. Kristuse sõna kaudu. Aivan oikein. Just. Ja sen takia on tärkeää, että me suuntaamme huomiomme Kristukseen, joka voi tietää tulevat ajat. Ja seetõttu on oluline, et me nagu suuname oma tähelepanu Kristusele, kes teab tulevasi aegu. Monet pelkää tänä aikana. Mõned kardavad praegusel ajal. Nyt on drooneja alkanut lentämään jo Suomeenkin. Ja nüüd on juba Soomest saati lendavad need sõjadroonid. Joo, ja sota on siellä Ukrainassa. Ja Ukrainas käib sõda ikka edasi. Ja Lähi-Idas veel peale selle. On tärkeää se, että meidän huomiomme on kiinnittyneenä Kristukseen. Oluline on see, et meie tähelepanu on siis nagu suunatud Kristusele. Nimittäin, kun me luemme paljon siitä, mikä tässä maailmassa tapahtuu, kui me loeme palju sellest, mida siin maailmas toimub, niin silloin meidän uskomme ehkä, ja huomiomme helposti kääntyy pois Kristuksesta. Siis meie nagu usk ja ka meie tähelepanu läheb üsna kergesti Kristusest eemale. Markus 11:22. Markus evangeelium 11:22. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, pitäkää Jumalan usko. Jeesus ütles oma jüngrite seda, et hoidke nagu Jumala usust kinni. Ja se on äärimmäisen tärkeää, koska meissä myös voi ja vaikuttaa oma usko. Sest see võib olla ka see, et meid nagu mõjutab meie oma usk. Ensimmäinen korintolaiskirje, 2. luku. Esimene Korintuse kiri ja teine peatükk. Jakeet 14-16. Ja salmid 14-16. Aga maine inimene ei võta vastu midagi, mis on Jumala vaimust, sest see on temale narrus ja ta ei suuda seda tunnetada, sest seda tuleb mõista vaimselt. Kuid vaimne inimene mõistab kõike, ent teda ennast ei suuda mõista keegi. Sest kes on tundnud issanda meelt, kes võib teda juhatada, aga meil on Kristuse meel. Aina kun sinun huomiosi on kiinnittynyt Kristukseen. Alati, kui sinu tähelepanu on kinnittunud või kinni Kristuses. Merkkinä siitä on se, että mielesi on täynnä rauhaa. Siis märk sellest on sees, et sinu nagu mõtted on täis rahu. Sen tähden, että Jeesus on rauhan ruhtinas. Seetõttu, et Jeesus on rahuvürst. Ja nyt kun sinun mielesi on täynnä rauhaa. Ja nüüd, kui sinu mõtted on täis rahu. Niin sinä tiedät, että sielun vihollinen ei voi lukea sinun ajatuksia.
siis sa tead, et hingevaenlane ei saa lugeda sinu mõtteid. Koska sinun ajatuksesi on Jumalan hengen suojaamia. Sest sinu mõtted on siis Jumala vaimu poolt kaitstud. Sinä olet pukeutunut Jumalan koko sota-asuun. Sa oled riietunud Jumala kogu sõjavarustusse. Sinulla on pelastuksen kypärä päässä. Sul on päästekiiver peas. Ja sinä olet levossa ja rauhassa. Ja nii sa võid olla sellises rahuolukorras lõdvestununa. Eli meidän ajatuksemme voi olla levottomuudessa, rauhattomuudessa. Meie mõtted võivad olla sellise rahutuses Tai ne voi olla Kristuksessa. või need võivad olla Kristuses. Ja mitä syvemmälle meidän lepomme pääsee Kristuksessa, Ja mida sügavamale meie selline rahuolek nagu pääseb niin Kristuses, meillä on luottamus siihen, että minä selviän Jeesuksen kanssa kaikesta. siis meil on ka usk ja lootus selles, et koos Jeesusega tulema igalt poolt läbi. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ma võin kõik temas, kes mind teeb vägevaks. Mä uskon, että tulevat päivät tuo lisää levottomuutta ihmisiin, joilla ei ole sisäistä turvaa. Ja ma usun, et nüüd tulevad ajad, et need toovad lisarahutust neile inimestele, kelle sees ei ole nagu sellist turvapaika või rahu. Mutta sinulla on sisäinen turva Kristuksessa. Aga sinu sees on sisemine turvapaik Kristuses. Kristus teissä kirkkauden toivo. Kristus teist on kirkuse lootus. Onko hieno juttu? Kas pole tore? Saa huutaa halleluja. Võib halleluuja hüüda, Joo. Mutta ei ole pakko. aga ei ole kohustuslik. Joo. Romalaiskirje 8:6. Rooma kirja 8 ja 6. Siellä sanotaan, sillä lihan mieli on kuolema, See on öeldud niimoodi, et liha mõtted on surm, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. aga vaimu mõtted on elu ja rahu. Kun Raamattu käyttää sanaa mieli, Kui Piibel kasutab siis seda sõna, kuidas ta meil täpselt ongi vist mõtted, niin se tarkoittaa ajatustapaa. see tähendab nagu mõtteviisi selle juures. Eli meillä, No eesti keeles ongi mõtteviis siin, jah, vaatasin nüüd täpselt järgi ka, et enne. eli meillä voi olla uskovina luonnollisen ihmisen ajatustapa, Meil võib ka usklikuna olla sellise tavalise inimese mõtteviis. taikka meillä voi olla uskovina hengellinen ajatustapa. Või meil võib usklikuna olla vaimulik mõtteviis. Ja se tarvii jonkun verran harjoittamista. Ja see vajab natukene harjutamist. Sen tähden Paavali sanoi Timoteukselle, harjaannuta itseäsi jumalisuuteen. Ja siitä ka Paulus ütleb praegu Timotose seda, et harjuta ennast siis selle jumalikkusega. Kun meille tulee vaikeuksia, Kui meile tulevad rasked ajad, niin minä voin alkaa ajattelemaan, että nyt ei tule mitään mun elämästäni, mä en pärjää, mä en selviä. ja siis ma võin hakata mõtlema seda, et nüüd ei tule enam midagi mu elust välja, ma ei saa hakkama sellega. Kuinka puhut itsellesi? Kuidas sa iseenesele räägid? Mutta jos me alamme puhumaan, että Jeesuksen kanssa mä selviän ihan kaikesta. Aga kui me räägime endale seda, et koos Jeesusega tuleme igast olukorrast läbi. Mä olen Jumalan lapsi. Ma olen Jumala laps. Jeesus pitää lapsistaan huolta. Jeesus hoolitseb oma laste eest. Niin se on aivan sellainen Jumalan tahdon mukainen ajatustapa. Ja see on nagu Jumala tahtekohane mõtteviis. Ja kun sinä puhut itsellesi näin, Ja kui sa endale räägid nii, niin elämän lähde sinussa virtaa. siis see elu allikas hakkab sinus voolama. Jeesus sanoi, joka uskoo minuun niin kuin Raamattu sanoo. Jeesus ütles seda, kes usub minusse, nii nagu Pühakiri ütleb, Hänen sisimmästä on juokseva elävän siis veden virta. tema seest voolavad elava vee jõed. Eli negatiivinen lihallinen ajatustapa tukkii elävän veden virran. Et selline negatiivne lihalik mõtteviis, see ummistab need elava vee jõed. Filippiläiskirja 4, 6 ja 7. Filippi kirja 4. peatükk, salmid 6 ja 7. Ärge muretsege ühtegi, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänu ütlemisega palumises ja anumises. Ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses Jeesuses. Jälleen kerran, niin kuin ihminen mielessään ajattelee, Nii nagu inimene oma peas mõtleb, sellainen hän on. selline ta ka on. Sananlaskut 23 ja 7. Õpetussõna 23.7. Eli
kaikki lähtee ajatusten hallinnasta. kõik läheb nagu siis nagu mõtete juhtimisest. Ja ajatusten hallinta voi pikkuhiljaa parantua, kun hengen hedelmä kasvaa. Ja see mõtete nagu juhtimine võib tasapisi nagu paraneda siis, kui ka vaimu vili meis kasvab. Koska hengen hedelmä on itsensä hillitseminen. Kuna sinna vaimuviljade hulka vist eelviimasena või viimasena kirjas on ka enesevalitsus. Ja jos minä valitsen, että minä puhun itselleni uskon sanoja, Ja kui ma nagu valin selle, et ma räägin endale ususõnu, niin minun tunteeni ovat myöskin Kristuksessa silloin. siis ka minu tunded on Kristusessa. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine. on varjeleva minun sydämeni ja minun ajatukseni Kristuksessa Jeesuksessa. See hoidku minu, kuidas ta oli, hoidku minu süda ja mõtted Kristuses Jeesuses. Jumala puhui mulle kerran, kun mä olin rukouksessa. Jumal rääkis kord minu vastu, kui ma olin palves. Nyt on semmoinen aika, Nüüd on käes selline aeg, kannattaa olla hyvin varovainen, mitä lukee esimerkiksi sanomalehdistä. et peab olema väga ettevaatlik selle suhtes, et mida lugeda ajalehtedest näiteks. Jos siellä on tappo, murha, raiskaus, mä en lue niitä enää. Et kui seal on artikleid on tapmistest ja mõrvadest ja vägistamistest, siis ma ei loe neid enam. Sen tähden, että se saa mut helposti ajatukset siirtymään kohti vihaa ja tällaisia negatiivisia tunteita. Et see viib mu mõtted kergesti nagu sellise viha ja negatiivsete tunnete peale. Mä haluan säilyttää Jumalan rauhan. Ma tahan säilitada endas Jumala rahu. Sen tähden mä oon hyvin varovainen sen suhteen, että mitä mä katselen ja kuuntelen. Ja seetõttu olen ma väga nagu ettevaatlik või selle suhtes, mida ma vaatan ja mida ma kuulan. Se on muuten väärä, se on Efesolaiskirja 6. Jaa, mä olisin Filippikene se joku. Joo, se on jostain Uusi syystä lugu. tullut siihen. On. Nii, Ja siis, 10. Joo. just, ja siis Efesuse kirja 6. peatüki 10. salm. Viimaks veel saage vägevaks issandas ja tema tugevuse jõus. Ja olen 11. ka, et pange ülle Jumala sõjavarustus, et te suudaksite seista kuradi salanõude vastu. Eilen puhuttiin siitä, kuinka meissä asuu Jumalan voima. Eile rääkisime sellest, kuidas meie sees elab Jumala vägi. Eli myöskin me voimme tehdä päivittäin valinnan, Me võime igapäevaselt teha valikuid. turvaammeko me omavoimaisuuteen Et kas me nagu siis jääme lootma siis oma jõu peale vai turvaammeko me Jumalan voimaa. või siis Jumala väe peale. Ja niin kuin eilen katsottiin, niin meillä on tämä elämänlähde meidän sydämessä. Nagu meile rääkisime, siis meie südames on elava vee allikas. Eli Jumala haluaa lakkaamatta voimaannuttaa sinua. Jumal tahab pidevalt nagu anda sulle juurde jõudu. Eli hän ei ole jättänyt meitä ilman omaa voimaansa. Ta ei ole jätnud meid ilma oma jõuta. Mutta meidän tehtävämme on aamusta saakka niin kuin avautua tälle Jumalan voimalle. Aga meie ülesanne on siis hommikust alates nagu ennast avada Jumala väele. Efesolaiskirja 5.18 sanoo. Efesuse kirja 5. peatükis 18. salm ütleb, Älkää juoppuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, et ärge joovastuge veinist, millest tuleb liiderlikkus, vaan täyttykää hengellä. vaid saage täis vaimu. Nyt tämä täyttykää verbi. Et siin, kui meil eesti keeles on see verb, on siis saage täis. Se on passiivin presens muodossa. Siis kreeka grammatika järgi see on siis ikka passiivse oleviku Se vormis. tarkoittaa sitä, että antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä koko ajan. Siis see mõte ei ole siis mitte aktiivses tegevuses, vaid võiks tõlke nii, et laske ennast nagu täita või laske siis nagu täituda endal püha vaimuga. Eli vaan avaudu Jumalan. Et see tähendab vaid avanemist Jumala ees. Ei siellä sanota, että pyri suorittamaan hirveästi. Seal pole öeldud seda, et sa peaks ju nüüd mingisuguseid väga erilisi harjutusi selleks tegema. Huuda Jumalalle tunti tai 2. Hüüa Jumala poole 2 tundi järjest Niin siitä sä täytyt. ja siis sa täitud püha vaimuga. Ei vaan huomio Kristukseen Ei, vaid tähelepanu Kristusele, ja sisäistä rauhallista puhetta.
sisemine selline rahulik kõne ja avaudut Jumalan hengelle. ja avad ennast Jumala vaimule. Ja hengen virrat alkaa virtaamaan sinusta. Ja siis hakkavad vaimujõed voolama sinus. Ja silloin sinun voimasi on Kristuksessa. Ja siis on sinu tugevus Kristuses. Ja kun uskovan voima on Kristuksessa, niin et pala loppuun koskaan. Ja kui su tugevus on Kristuses, siis sa ei põle kunagi läbi. Burnoutti tulee siitä, kun ei ole aikaa hiljentyä Herran edessä. Läbipõlemine tuleb sellest, kui ei ole aega jääda vaikseks Jumala ees. Meissä on elävän Jumalan voiman lähde. Meie sees on elava Jumala väeallikas. Ja voit lukea tuon saman, mikä eilenkin, Jesaja 40, 30 ja 31. Ja loen veel, ma tahan ta täpselt lugeda, võtan siit lahti, lugesime eile ka prohvet Jesaja raamatu 40. peatükis, salmid 30 ja 31 neist noortest meestest. Joo. Poisidki väsivad ja tüdivad, noored mehed komistavad ja kukuvad, aga kes ootavad issandat, saavad uut rammu, need tõusevad tiibadega üles nagu kotkad, nad jooksevad ega tüdi, nad käivad ega väsi. Eli Kristus on meissä voimallinen auttaja kaikessa. Kristus meis on igas asjas selline tugev väeline aitaja. Mutta Jumala näkee paljon vaivaa siinä, että hän pyrkii heikentämään meidän omavoimaisuutta. Aga Jumal näeb meiega palju vaeva sellega, et ta nagu püüab nagu siis teha meie seda oma eneseteadlikkust nõrgemaks, et seda Te nõrgendada. muistatte, että Jaakob oli ollut 20 vuotta siellä kaksoisvirtojen maassa. Me teame, et Jaakob oli olnud mitmeid aastaid seal kahe jõe maal. Ja sitten hän oli palaamassa luvattuun maahan, isänsä kotiin. Ja nyt oli tulemas tagasi oma isa koju seal, kus ta pärit oli. Mutta Jumala ei päästänyt häntä siirtymään luvattuun maahan. Aga Jumal ei lasknud tal minna sinna tõotatud Koska maale, hän oli niin omavoimainen. sest ta oli nii täis seda oma jõudu ja oma väge. Kaikki hänen Jaakobin väki pääsi ylittämään Jabbok-virran. Kogu siis see Jaakobi leer, kes temaga kaasas oli, karjad ja tema perekond, sai sellest Jaaboki jõest üle minna. Mutta Jaakob ei pystynyt siirtymään yli, koska Jumala ei päästänyt. Aga Jaakob ei saanud üle jõe minna, sest Jumal ei lasknud teda Ja sealt sitten üle. tulee enkeli, joka alkaa painimaan Jaakobin kanssa. Ja sealt tuleb siis see võitlus, kui tuleb ingel, kes hakkab siis maadlema või võitlema Jaakobiga. Mä usein miettinyt tätä. Ma olen mitmel korral mõelnud selle peale. Kyllä oli voimakas kaveri toi Jaakob. Ta pidi ikka tugev mees olema. Painii enkelin kanssa koko yön. Terve öö nad maadlesid seal. Ajatelkaa. No mõelge selle peale. Siinä on siinä hiki virrannut Jaakobin. Seal pidi higi voolama ikka ja ojadena, aga... Ja kun tämä enkeli huomaa, että ei toi anna periksi, Ja ingel ka sai aru sellest, et Jaakob ei anna alla. niin hän lyö Jaakobia lonkkaa. Ja siis ta nagu lööb Jaakobi puusa pihta Niin lujaa, että se nyrjähtää. ja nii tugevalt, et ta kukub. Se on ollut muuten kova isku. See pidi väga kõva pauk olema. Mä oon koulutettu, Või tähendab, et see läheb kohalt ära, siis see puusa liiges. koulutettu kiropraktikko. Ma olen täiesti diplomeeritud Ja kiropraktik me ollaan käsitelty myöskin ihmisten lonkkaniveliä. ja me oleme ka neid nagu puusaliigestega nagu tegelenud. Lonkkanivel on kaikkein vakain nivel ihmisessä. See on nagu kõige selline tugevam või kindlam liiges Siellä on inimese juures. alipaine sisällä. Selle liigese sees on nagu alarõhk Ja se on lujaa kiinni siellä kupissa. ja ta on oma selles pesas siin, siis selles puusaluus, ta on väga tugevalt kinni. Jaakob on saanut tosi lujan iskun lonkkaansa. Nii et kui see puusaliiges läheb kohalt ära, siis ta pidi ikka väga kõva paugu Ja saama. sen jälkeen hän ontui lonkkaansa. Ja siis ta jäi nagu lonkama seal puusas. Hänelle jäi heikkouden merkki itse. Ja selline nõrkuse märk jäi ka tema külge. Ja Jumala antoi sen jälkeen hänelle uuden nimen. Ja siis Jumal andis talle uue nime. Hän kysyy Jaakobilta, Jaakob huutaa Jumala, että mä en päästä irti sinusta ennen kuin sä siunaat mua. Ja Jaakob ütleb, et ma ei lase sust enne lahti, kui sa mind õnnistad. Sitten tulee mielenkiintoinen, Jumala sanoo, mikä on sinun nimesi? Ja siis Jumal küsib Jaakobi käest, mis su nimi on? Jaakob sanoo, että minä olen Jaakob, Ja Jaakob vastab, ma olen Jaakob. joka tarkoittaa minä olen huijari. Ja selle tähendus on see, et ma olen petis. Minä olen pettäjä. Ma olen petja. No Jumala sanoo, että okei, no sä et ole enää huijari, sun uusi nimis on nyt Israel.
ja siis Jumal ütleb, sa ei ole nüüdsest enam Jaakob, sa nüüd ei ole enam Petis, vaid see on uus nimi, on Iisrael. Hän sai nimen, joka tarkoittaa nyt Jumala taistelee. Ja et sai siis nime, mille tähendus on see, et Jumal võitleb. Eli Jaakobista tehtiin heikko. Jaakob tehti nõrgemaks, Hän lopetti taistelemisen Jumalaa vastaan. ta lõpetas võitlemise Jumala vastu Ja nyt Jumala alkoi taistelemaan hänen puolestaan. ja nüüd hakkab Jumal nagu siis võitlema tema eest. Ja sen takia on niin tärkeää, ystävät, että meidän voimamme on Kristuksessa. Ja seetõttu on nii oluline, et meie vägi on Kristuses. Koska jos me ollaan omavoimaisia, niin me painitaan Jumalaa vastaan. Sest kui me oleme nagu oma nagu sellise, mõtleme me oma maailmas oma jõu peal, siis me võitleme Jumala Ja vastu. Jumala ei häviä siinä paikassa. Ja selles võitluses me teame, et Jumal kaotajaks ei jää. Jumala voittaa sen. Jumal võidab selle igal juhul. Joo. Kannattaa säilyttää voima Kristuksessa. Me peame nagu siis säilitama selle väe Kristuses. Jumala haluaa myöskin, että meidän luonteemme on Kristuksessa. Jumal tahab ka siis seda, et meie loomus on Kristuses. Efesolaiskirjan 4:31. Efesuse kirja 4. peatüki salmid 31-32. Joo. Kõik kibedus ja raev ja viha ja kisa ja teotamine jäägu teist kaugele eemale koos kogu kurjusega. Olge üksteise vastu lahked, halastajad, andestage üksteisele nii, nagu ka Jumal on teile andestanud Kristuses. Tässä me nähdään se, että Jumala haluaa muuttaa meidän luonteemme lempeäksi, tehdä meistä laupeuden astioita. Ja see me näeme, et Jumal tahab ka meie iseloomu muuta selliseks nagu lahkeks, pehmeks ja teha meist nagu selliste lahkuse anumaid. Meillä on luonnostamme erilaisia luonteita. Inimeste meil on nagu meie kaasas, nagu meil on erinevad iseloomud. Jotkut on introvertteja ja hiljaisia. On introverte ja vaikseid inimesi. Jotkut on ekstrovertteja ja hyvinkin äänekkäitä ja voimakasta. Ja teised on ekstroverdid ja neid kuuleb kaugele, nad teevad palju häält. Mutta Jeesuksella on täydellinen luonne. Aga Jeesusel on täiuslik iseloom. Jeesuksesta ei voi sanoa, että Jeesus on flegmaatikko tai sangviinikko. Me ei saa öelda, et Jeesus oleks flegmaatik või sangviinik. Jeesuksessa on kaikki luonteen piirteet ja niin positiiviset piirteet. Jeesusel on nagu kõik sellised positiivsed iseloomujooned. Eli kun me rukoilemme ja meidän huomiomme on Kristuksessa, Kui me palvetame ja meie tähelepanu on pööratud Kristusele, niin Kristuksen luonne tulee sinusta esiin. siis ka see Kristuse iseloom, Kristuse meelsus tuleb sinust esile. Ja silloin me olemme tässä sellaisia, niin kuin Raamattu sanoo. Ja siis me oleme sellised, nagu Piibel ütleb. Ystävällisiä, Oleme sõbralikud, hyväsydämisiä, heasüdamlikud, anteeksi antavia. andestajad. Mutta jos me emme rukoile eikä meidän huomiomme ei ole Kristuksessa, Aga kui me siis ei palveta, kui meie iseloom ei ole Kristuses, niin silloin meidän oma luonne tulee esiin siis voimakkaasti. tuleb esile meie oma iseloom. Ja sitten meitä voi harmittaa monta kertaa, kun päreet palaa. Ja siis võib teinekord küll olla, et vähe katus läheb, sõidab kohalt ära, eks ju. Sanotaanko viron kielellä, että päreet palaa? Ei. Okei. Suomen kielessä tarkoittaa sitä, että nyt ärsyntyi, hermot meni. No siis Hermot on meni. kui närvid täitsa püsti on, siis öeldakse umbes niimoodi, aga ma ei oska isegi täpselt tõlkida seda. Joo. Mennään vielä viimeinen ajatus. Ja veel viimane mõte. Toinen korintolaiskirja 2, 14 ja 15. Teise Korintuse kiri, 2. peatükk ja salmid 14 ja 15. Aga tänu olgu Jumalale, kes meid Jeesuses Kristuses viib igal pool võidukäigus kaasa ja teeb kõigis paigus meie kaudu avalikuks oma tunnetuse lõhna. Meie oleme ju Kristuse hea lõhn Jumalale nii nende seas, kes päästetakse, kui ka nende seas, kes hukkuvad. Eikö ole mahtava ajatus? Ja on üks võimas mõte siin. Jumala aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa. Jumal nagu viib meid alati
nagu läbi siis võidukäigus Jeesuses Kristuses. Mutta joku voi sanoa, että hei, et ei mun elämäni ole aina voittosaattoa. Ja mõni võib öelda, et minu elus nagu kuidagi see võidukäik ei paista iga kord välja, aga Mutta se voi olla niin, että jos meidän huomiomme ei ole Kristuksessa, see võib ka nii olla, kui meie nagu tähelepanu ei ole niin Kristuses, silloin meidän tekomme ei myöskään ole Kristuksessa. siis ka meie teod ei ole Kristuses. Eli muista tämä. Pea see meeles. Aina kun rukoilet aamusta saakka ja täytyt pyhällä hengellä, Aina kui sa, iga kord, kui sa nagu palvetad hommikust ja alates ja sa täitud püha vaimuga ja pitkin päivää kiität Jeesusta ja ylistät Jeesusta, ja päeva jooksul võtad aega selleks, et kiita Jeesust ja ülistada teda, silloin sinussa oleva elämänlähde virtaa siis sinus olev eluvee allikas voolab ja silloin sinun tekosi ovat Kristuksessa. ja siis ka sinu teod on Kristuses. Nyt kannattaa huutaa hallelujaa Nüüd täällä. võib üda halleluuja siia kohta. On niin iso juttu. See on nii oluline asi. On niin tärkeä See on asia. väga tähtis. Eli sä voit tehdä yhteistyötä Jeesuksen kanssa Sä voit- pitkin päivää. Sa pead päeva jooksul teha nagu ühe koostööd Jeesuse Kristusega. No sitten ihmiset voi tulla sanoa sulle, jotkut lähiomaisetkin, että nyt meni ihan sun hommas ihan pieleen. Ja su võib-olla kõige lähemad pereliikmed võivad tulla ütlema, nüüd su asjad on täitsa untsa Joo, läinud. sä epäonnistuit suuresti. Ja oli ka kõvasti metsa läinud see asi, Mutta mis sinä sa oled ajattelet, teinud. että en, mä olin Kristuksessa. Aga sina mõtled, et ei, mina olen Mä en Kristuses. epäonnistu Kristuksessa. Kristuses ma ei kuku läbi. Joo. Ihminen näkee asiat eri tavalla kuin Jumala. Inimene näeb teinekord asju teistmoodi kui Jumal. Ja silloin kun me elämme Kristuksessa, Siis, kui me elame Kristuses, me kuljemme voittosaatossa. siis me oleme võidukäigus. Amen. Amen. Halleluja. Mä pyydän Halleluja. kaikkia nousemaan. Palun, ylös. tõuseme kõik üles. Nyt me rukoillaan. Nüüd me Ja palvetame. nyt me uppoudumme Ja Kristukseen. nüüd me vajume Kristusesse. Ja huomaa tämä heti kun alat rukoilemaan Ja pane see tähele, et kohe, kui hakkad palvetama ja kiinnität huomiosi Jeesukseen, ja pöörad oma tähelepanu Jeesuse peale, niin alat siirtymään, uppoutumaan Kristukseen, syvemmälle Kristukseen. siis sa hakkad nagu siirduma Kristusesse ja vajuma sügavamale temasse. Jos sinulla on jotakin syntejä tai murheita tai suruja, Kui sul on patte või sul on muresid või leina, niin Raamattu sanoo, heittäkää kaikki murheen Herran siis päälle. piibel ütleb seda, heitke kõik oma mured issanda Sä peale. voit nähdä Jeesuksen ristiinnaulittuna. Sa võid näha Jeesust ristilööduna, Heitä syntisi, murheesi hänen päälleen. viska siis oma mured ja oma patud tema peale Ja Jeesuksen veri puhdistaa sut kaikesta vääryydestä. ja Jeesuse veri puhastab sind kõigist Ja väärtegudest vapauttaa sinun henkesi. ja vabastab su vaimu. Vapauttaa sinut hengessä uppoutumaan syvemmälle Kristukseen. Vabastab sen vaimus, et sa võiksid, saad sügavamale vajuda Kristusesse. Kiitos Herra Jeesus siitä, Isand, täname sind selle eest, että me saamme uppoutua sinuun. et me võime vajuda sinu sisse. Kiitos Jeesus siitä, Täname Jeesus sind selle eest, että sinä olet todellinen persona Pyhän Hengen kautta meissä. et sa oled tõeline isik, kes elad püha vaimu kaudu meie sees. Sinä et ole vain joku virta. Sa ei ole vaid üks mingi hoovus. Sinä et ole vain joku usva, sumu tai pilvi. Sa ei ole vaid mingisugune udupilv või mingi, oskage öelda, mis asi. Vaan sinä olet elävä persona meissä. Aga sa oled tõeliselt elav isik Me meie sees. palvomme elävää Jumalaa, joka asuu meissä. Me teenime elavat Jumalat, kes elab meie sees. Ja pyhässä hengessä me palvomme Jumalaa, joka asuu taivaissa. Ja pühas vaimus me teenime Jumalat, kes elab taevas. Kiitos Pyhä Henki, että liikut meidän keskellämme. Täname püha vaim, et sa liigud täna meie Isä, keskel. me pyydän Jeesuksen nimessä. Isa, me palume Jeesuse nimel. Auta jokaista täällä olevaa uppoutumaan sinuun syvemmälle Kristukseen. Aita igaühte täna siin olevat vajumat sügavamat sinu sisse, Jeesus Auta Kristus. kaikkia täällä olevia. Aita kõiki siin olijaid, Oikein kiinnittämään ajatuksensa sinuun, Jeesus. et nad saaksid oma mõtted nagu suunata ja kinnitada sinu peale. Auta, että jokainen täällä oleva Aita, et iga siin olev inimene saa täyttyä Jumalan rauhalla ja rakkaudella. saaks täituda Jumala rahuga ja armastusega. Auta meitä uppoutumaan Jumalan rakkauteen. Aita, me võiksime vajuda, Jumal, sinu armastuse sisse. Kiitos Herra siitä, että sinun rakkautesi oli ylitsevuotavaa meidän kohdalla. Issand, täname sellest, et sinu armastus on ülevoolav meie suhtes. Sinun hyvyytesi vetää meitä parannukseen ja syvemmälle Kristukseen. Sinu headus, täiega et me nagu otsime nagu rohkem sind, Jeesus. Herra, täytä meitä sinun uskon
uskon hengelläsi. issand, täida meid oma nagu usuvaimuga, Niin, että se usko, joka Jeesus vaikuttaa, tekee meidät terveiksi. et see usk, mida Jeesus mõjutab, et see teeks meid terveks. Herra, me emme omalla uskollamme pysty ottamaan vastaan terveyttä. issand, me oma usuga ei suuda tervist vastu võtta. Mutta kun meidän uskomme on Kristuksessa, niin me parannumme varmasti. aga kui meie usk on Jeesuses Kristusest, siis me paraneme. Herra, kiitos siitä, että annat parantava voimasi virrata täällä kipuihin, särkyihin, vaivoihin. issand, täname, et sa lased oma parandava väe täna voolata siin üle valude ja hädade ja Auta meitä avautumaan sinun terveeksi tekevälle voimallesi. aita, me suudaksime nagu avaneda sinu terveks tegevale väele. Me voimme ottaa vastaan sinulta uutta. Me võiksime vastu võtta sinu tuut. Kiitos Herra, että annat parantavaa voimaa jonkun hampaisia ikeniin juuri nyt. issand, tänu, et sa annad ka parandavat väge kellegi hammastesse ja igemetesse just Sulla on ollut praegu. hammasongelmia. sul on hammastega probleeme. Jeesuksen nimessä terveeksi tekevä voima sinun suusi nyt. Jeesuse nimel on terveks tegev vägi sinu suus Jos praegu. tiedonsanat osuu kohdalleen, niin ala heti kiittämään. ja kui tunnetuse sõnad tabavad märke, siis hakka kohe kiitma Jumalat. Kun sinä kiität, niin Kristuksen usko vaikuttaa sinussa terveyttä. Kui sa kiidad, siis Kristuse usk mõjutab sinu tervist. Se on Jumalan teko, että sinä voit ottaa vastaan silloin terveyttä. See on Jumala tegu, et sa võid vastu võtta tervise. Halleluja. Täällä on miespuolinen henkilö. Siin on üks mees. Sinä olet jo pitkään seissyt oven takana. Sa oled juba kaua seisnud ukse taga. Ja mä näen, että sä oikein nyrkillä hakkaat sitä ovea. Ma näen, et sa otse kui rusikatega lööd vastu Ja ust. huudat, että Jumala, avaa nyt mulle tää ovi. Ja hüüad, et Jumal, avaa mulle see uks. Herra sanoo sulle näin. Ja issand ütleb sulle nii. Siinä ovessa on jo tiedon avain. Selles ukses on juba teadmise võti. Ja sinä olet saanut tiedon, kuinka tällä avaimella avataan tämä ovi. Ja sa oled saanud selle teadmise, kuidas selle võtmega see uks avada. Muista, että Jeesus sanoi sinulle, minä olen ovi. Pea meeles, et Jeesus ütleb sulle, mina olen uks. Ja Jeesus sanoi sinulle, minä haluan avata sinulle tämän oven. Ja Jeesus ütleb, ma tahan avada sulle selle ukse. Se on ovi valoisampaan huoneeseen. See on uks, mis on nagu valgemasse Se on tuppa. ovi uusiin mahdollisuuksiin. See on uks, mis on avatud uutesse võimalustesse. Mutta Herra sanoo sinulle, minä olen opettanut sinulle kärsivällisyyttä. Aga Jeesus ütleb ka sulle, ma olen õpetanud sulle kannatlikkust. Ja sen tähden sinä olet joutunut odottamaan. Ja seetõttu sa oled pidanud ootama. Sinä olet myöskin joutunut kokemaan paljon pettymyksiä. Sa oled pidanud ka kogema oma elus palju pettumusi. Mutta et ole luovuttanut. Aga see ei ole alla andnud. Se on hyvä asia. See on hea. Sinä olet kuin Jaakob pitänyt Jumalan viitasta kiinni. Sa oled otse kui Jaakob hoidnud Jumala kuuest kinni Ja sanonut, että minä en päästä sinua. ja öelnud, et ma ei lase sul minna. Kun sinä rukoilet, niin tulevina päivinä Kui sa palvetad, siis tulevastel päevadel, minä annan sinulle ohjeet, kuinka tämä lukko avataan. siis ma annan sulle nagu juhtnöörid, kuidas see lukk avatakse. Pysy rukouksen hengessä. Püsi palvemeelsuses. Halleluja. Täällä on toinen mies. Siin on üks teine mees. Sinulla on ikään kuin jonkunnäköinen uhka selkäsi takana. Otse kui mingisugune oht ähvardaks sind selja tagant. Joku pelko, joku uhka. Mingisugune hirm, mingisugune nagu oht. Ja Herra saattaa sinulle puhua nyt jotakin lisää tästä. Ja issand võib nüüd sinule rääkida midagi rohkem selle kohta. Mutta Herra sanoo sulle näin. Aga issand ütleb sulle Älä nii, katsele taaksesi, ära vaata selja taha, vaan kiinnitä katseesi minuun. vaid siis pane oma pilk minu peale. Täydellinen rakkaus karkottaa kaiken pelon. Täiuslik armastus ajab välja kogu hirmu. Minun kanssani sinä selviät tästä tilanteesta, sanoo Jeesus. Koos minuga tuled sa sellest olukorrast läbi. Sinun eteesi tulee hyvin pian kapea silta. Sinu ette tuleb üsna varsti kitsas sild. Ja sillan alta virtaa vuolas virta. Ja selle all voolab siuke kiirevooluline jõgi. Tämä silta ei ole kovin pitkä, mutta sinun tulee ylittää se. See sild ei ole väga pikk, aga sa pead sellest üle minema. Rukoile paljon tämän kevään aikana. Palveta palju selle kevade jooksul. Ja kun olet ylittänyt virran, niin olotilasi muuttuu. Ja kui sa oled nagu selle jõest üle läinud, siis olukorrad muutuvad. Halleluja. Halleluja. Täällä on sisar, joka on ollut pitkään hyvin surullinen. Siin on üks õde, kes on pikalt olnud väga kurb. Mutta nyt Herra sanoo sulle näin. Aga issand ütleb sulle nii. Sinä tulet pian liikkumaan viheriäisellä niityllä.
sa peatselt sa lähed nagu sellisele haljale aasale, kauniiden kukkien keskellä. ilusate lillede Ja keskele sinä tulet poimimaan kauniita kukkia. ja sa hakkad sealt noppima neid ilusaid lilli Ja tämä tarkoittaa sielujen voittoa. ja see tähendab hingede võitmist. Sinä olet hyvin iloinen kirkkaan taivaan alla. Sa oled väga rõõmus sellise selge taeva all. Malakian kirjan 4. luku on sinun lukusi. Malakia kirja 4. peatükk on sinu peatükk. Tutki tarkkaan Malakian kirjan lukua 4. Uuri seda täpselt. Se puhuu sinulle paljon. See räägib sulle palju. Kertoo sinulle siitä, mitä pian tapahtuu sinun elämässäsi. Ja see räägib sellest, mis peatselt hakkab sinu elus juhtuma. Jälleen kerran, jos tiedon sanat osuu kohdalle, Ja jällegi kord, kui tunnetuse sõnad tabavad märki, niin anna Jumalan puhua sinulle lisää. siis lase, et Jumal räägib rohkem sinu vastu. Niin saat sitten varmuuden ja uskon siitä, että Siis sa saad ka kindluse ja usu sellest, et see on sinule mõeldud. Halleluja. Parantavaa voitelua jonkun silmiin juuri nyt. Parandab võidmine kellegi silmadele praegu. Sulla on silmissä ongelmia, Sul on silmades probleeme, vaikeuksia. raskusi. Jeesuksen nimessä tulkoon parantava voima sinun silmiin. Jeesuse nimel tugu parandab vägi sinu silmadesse. Tee Herra ihme. Tee, issand, tee imet. Jeesuse nimel. Isä, pidä Jeesuksen nimessä. Isa, me palume Jeesuse nimel. Auta jokaista kokemaan nyt sinun yliluonnollinen rauhasi. Lase, et igaüks võiks praegu tunda sinu üleloomulikku rahu. Auta meitä kokemaan, miltä tuntuu olla uppoutuneena Kristukseen. Anna me võiksime tunda seda, mida tähendab, kui me oleme vajunud Kristusesse. Auta meitä uppoutumaan taivaalliseen yliluonnolliseen rauhaan. Aita meil nagu vajumadamast sellisele taevalisse üleloomulikku rahusse. Täällä on myöskin henkilö, Siin on üks inimene veel, sisar, jolla on valtava rakkausvaje. üks õde, kellel on tohutu suur armastuse vajadus. Sinulla on valtava rakkausvaje. Sul on meeletu suur armastuse vajadus. Jeesus haluaa sanoa sinulle, Ja Jeesus tahab öelda sulle, minä haluan ilmestyä sinulle rakkautena. ma tahan ilmuda sulle armastusena. Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Piibel ütleb, et Jumal on armastus. Mutta jotenkin sinä ajattelet, että Jumala on julmuus. Aga kuidagi sa oled mõelnud, et Jumal on nagu julm. Jumala on ankara. Jumal on karm. Mutta Jeesus sanoo sinulle, että Jumala on rakkaus. Aga Jeesus ütleb sulle, et Jumal on armastus. Ja sen tähden opin näkemään minut uudella tavalla, sanoo Jeesus. Ja Jeesus ütleb, et õpi mind nägema uuel viisil. Kun sinä hiljennyt minun edessäni, Kui sa jääd vaikseks minu ees, niin minä haluan täyttää sinut rakkaudellani. siis ma tahan täita sind armastusega. Niin, että sinulla on siinä ihana olla. Nii et sa tunned ennast väga hästi Ja seal. sinä paranet siinä minun rakkauteni läsnäolo. Ja sa paraned seal minu armastuse ligiolus. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että annat omillesi joitakin eläviä sanoja juuri nyt mieleen. Issand, täname sellest, et sa annad oma lastele praegu elavaid sõnu nende mõtetesse. Anna omillesi eläviä sanoja heidän sydämestään, heidän mieleensä nyt. Anna oma lastele elavaid sõnu nende südamest, nende mõtetesse. Anna Jumalan puhua sinulle jotakin rakentavaa, kehottavaa ja lohduttavaa sanaa. Lase Jumala rääkida midagi sinu vastu ülesehitavat, julgustavat ja lohutavat sõna. Katsele ja kuuntele, mitä Jumalan henki haluaa puhua sinulle, sinun sydämessäsi. Vaata ja kuula seda, mida Jumala vaim tahab rääkida sinule, sinu südame kaudu. Halleluja. Kiitos Herra, että sinun elävän veden virtasi virtaa. Issand, täname selle eest, et sinu elava vee jõgi voolab. Anna omiesi kokea, että lisää rauhaa virtaa minuun. Anna oma lastel tunda seda, et nagu seda rahu voolab enam ja enam meisse. Lisää rakkautta virtaa. Armastus voolab enam ja enam meisse. Ja minä vaan avaudun sinun rakkaudellesi. Ja mina vaid avan ennast sinu armastusele. Sinä vain avaudut sille. Sina vaid avad ennast sellele. Se ei ole mikään suoritus. See ei ole nagu mingisugune ülesanne või töö, mida me teeme või saavutus, Vaan sinä vaan kiität, että se virta virtaa. vaid sa tänad selle eest, et see voolab. Sinä vaan kiität siitä, että Jumala täyttää sinua. Sa vaid tänad selle eest, et Jumal täidab sind. Halleluja. Hän on lähellä. Ta on lähedal. Kukaan ei ole sinua niin lähellä kuin Jumalan henki.
keegi teine ei ole sulle nii lähedal kui Jumala vaim. Täällä on sisar. Siin on veel üks õde. Tämä on aika huvittava, hauska näky. Siin on üks väga selline nagu naljakas nägemus. Sinulla on ikään kuin vesihanan tämä kääntönuppi kurkussasi. See oleks otse, kui kurgus oleks selline veekraani see avamise nupp. Ja sulla on kraana kiinni. Ja se kraan on kinni. Ja vaikka profetaalinen virta haluaisi virrata sinun suusi kautta. Ja kuigi see prohvetlik jõgi tahaks voolata sinu suu kaudu välja. Mutta sulla on kraana kiinni. Aga kraan on kinni keeratud. Avaa nyt jo, hyvä ystävä. Siis Avaa sõber see kraan.